Blahowiksen edestä. Leveä selkä edestä. Rinta sivulla. Tuplahauikset takaa. Anna kasvaa aplodeja hei, finalisteja! MM-karsinta kyseessä! Ja leveä selkä takaa! Ojentaja sivulta! Vatsalihakset tereisi. Kiitos kilpailijat. Vaihdetaan hiukan paikkoja. Kilpailija numero 53 ja 56. Vaihtakaa paikka. Kilpailija numero 54 ja 58. Vaihtakaa paikka. Ja vielä kilpailija 57 ja 59. Tuplahauikset edestä. Leveä selkä edestä. Rinta sivulta. Tuplahauikset takaa. Ja leveä selkä takaa. Ojentaja sivulta. Vatsalihakset ja reisi. Ja sitten pose down! Tiukkaa on, että pisteitä vielä tarkistellaan, laskeskellaan, meillä ei ole mitään hätää. Hyvä yleisö antaa kuulua, kuka heistä mahtaa voittaa? Koska tässä on aikaa, niin mä menen tämmösen juontajan yksinoikeuden. Tulkaas kaverit tähän viivalle, etuvetona viivalle. Otetaan ihan perusnäkymä edestä. Ihan täydellistä herkkua teille, hyvä yleisö. Antakaa saapuolit oikein kunnolla. Ja sitten yleisö, joka on
tuloksia. Tämä oli tämä aerobinen osuus tässä lopussa ennen tuloksia ja palkintoja jakoa, mutta tuomaristo työ on erittäin tarkkaa, totta kai pisteekin lasketaan ja valmistellaan, jos on tasapisteitä ynnä muita, ja sitten tulevatkin muut perusteet siinä sijoittelussa kohdalle. Reiva on kunnossa. Hyvä. Antakaa Reivalle muuten raikaat aplodit lavatuomarille. Pitkän linjan mies ja myöskin itsekin kilpailut joskus. Menossa muun muassa ensi vuonna lavatuomareiden MM-kisoihin. Niin karsinoissa, anteeksi, karsintoihin menet ensin. Lavatyöskentelyssä ottaa huomioon ryhti ja ilme ja kaikki muu. Johnny Kankala onkin myös täällä, mutta täällä hän menee myöskin. Hän on tullut suoraan treeneistä puhusta päätellen. Mutta hei, kaikki on kunnossa. Näin kulutettiin hienosti aikaa. Ja nyt päätuomari, ole hyvä. Kerro meille tämän MM-karsinan viralliset tulokset. Tästä se lähtee. Ole hyvä. Kiitos. Ja kuudennelle sijalle, pistein 86, sijoittui kilpailija numero 54, Jani Peltoniemi, Team JP Kemi. Ja viidennelle sijalle, pistein 79, sijoittui kilpailija numero 59, Teemu Akonniemi, Team Powerfit Fantaa. Neljäs sija meni pistein 59 kilpailijalle numero 53, Marko Pitkänen, Team Carbon, Jyväskylä. Ja palkintoja tälläkin luottamassa vielä Eveliina Lorek. Sitten bronssia pistein 44 sai kilpailija numero 58, Alexander Despalat, Team Elite Kunto, Helsinki. Ja hänelle palkinnolta taas pokalipojista Neljäskola. Ja hopealle sijoittui kilpailija 31 pisteellä numero 57, Joni Lehtonen, Team Tsemppi, Loimaa. Ja ensimmäinen sija meni pisteen 15. Ja kaupan päälle tuli MM-edustuspaikka kilpailijalle numero 56. Olli Kemppainen, Team PP Sokkeri. Olli Kemppainen, Team PP Sokkeri. Samalla Suomen MM-edustaja. Antakaa nää raikuvat aplodit. Ja nyt pojat, tiivistäkää pikkaisen siihen voittajan ympärille, tiivistäkää, että saadaan hyvä yhteiskuva. Ja sitten ei muuta kuin näkymä edestä. Kiitoksia! Annetaan vielä voittajille oikein raikuvat aplodit. Sitten lisää tulossa Nordic Fitness Expo.